Katso taivaalla. Onko se lento? Onko se lentokone? Ei, se on Superman. Että hän on nopeampi kuin luoti ja vahvempi kuin juna. Hän pystyi luikata korkean rakennusten lähettäviltä ihteellä sidottu. Superman synti planeetalla Kryptonna ennen kuin se räjähti. Hänen nimensä oli Clark Kent, hän auttaa ihmistä pullan sekä säälit rosvoja. Hänellä kaupingossa ja kulkee ilmassa siellä. Että hän on musta kuin rapparit. Hänellä on taikavoimia sekä kaikkia, edes Batman. Раз, это хардбас, все спортивку хайте даст. И на найке пацаны, слушаем хардбас басы.